irti tästä, mutta uskon siihen yhä, että jokainen kylpä on pyhä. Se on Suomen virallinen taivas, kun on pimeet, mut kuka keksi nivelsi-teet? Jeesus oli muurikauppias, joten nappi pohjaan ja Jeesus ohjaa. Kiki, musta tulee aforismikone. Aforismikone, missä mun nenä elissä mun on se. Aforismikone. Täällä mieti rintoja, nyt pelataan millä on kylpä vittumainen. Loppuun mua ei kiinnosta vittuakaan, kun on paljon hauskempaa. Kone parta kaljunees. Niin viisas ette niin vois olla Sokrates. Joutunut taas aforismeja haalimaan, joten tervetuloa alustappien maailmaan. Kiki, musta tulee aforismikone. Musta tulee aforismikone. Aforismikone.